Terve. No terve. No moi. Kiitos. Tuttu vehi. Kiitoksia. Tää ihana laaseri. Kiitos. Mähän on Kallion Raija, joka asuu täällä Sipoonkorvessa. Minähän on tämmönen vanha mummo, jo 81-vuotias. Nimi on Kent Nordström. Olen 65-vuotias, entinen vakuutusmyyjä yrityspuolen. Ja urheilusta niin lähin on kyllä tennis. Joo, Mervi Ketonen ja liikun paljon koiran kanssa ja kohta huitelee 70. Eläke on kuulkaa hyvä ikä. Siihen kannattaa tähdätä. Yeah. No kyllähän mulla on siis sillä, että kun mulla on ollut käsityötä aina semmoinen, niin että mä en voi joutilana istua, mutta käsissä pitää olla jotakin ja mä oon aina ommellut ja tehnyt kaiken näköistä ja rakastan käsitöitä ja muuta. Ja sitten kun tulikin niin, että nivelrikkoja todettiin ja mun tuli niin kipeäksi sormet. Niin, Leeviähän mä myös surruttelen sillä, kun Leevillä on myös nivelrikko. Sitten me joskus siinä iltasi istutaan, jos se rauhoittuu siihen, niin sitten mä vaivihkaan pistän sen laaserin siihen lonkan kohdalle. No, ehkä toi tennispelaaminen olisi pikkuhiljaa loppunut kyllä. Mä kärsin siinä, kun mä syöttelin. Ei voinut viedä sitä kättä näin. Mua narrattiin kokeilemaan tätä ja mä nyt en uskonut tähän laitteeseen. Tää on aika jännä näköinen ja kaikkea. No mä oon yleensä hirveän avoin kaikelle, että mä mielellään kyllä, jos saa tämmöistä lääkkeetöntä apua, niin kokeilen. Joulun alus ja mä olin mun siskolla ja luin Apulehdestä mainoksen tästä ja mä sanoin, että mikähän huijaus tuokin liian. Ja sitten kattelin ja luin sitä sitten ja sitten kerroin meidän tytöille, että oiskohan vielä, kun mulla oli tosi kipeänä sormet silloin ja että tuntui, että kun teki jotakin, niin vesi silmistä tippui suurin piirtein. Niin sitten tytöt näki sen ja sanoivat, ja nyt äiti, sä et osta yhtään joululahjaa, vaan sä ostat itselle sen koneen. No sitten kun mä Sannalle soitin, niin sanottiin, että sitä saa kokeilla. Siinä vehje, joka muuttaa sun elämän. Kun joku tulee meille ja sanoo niin, että yksikin tuli, kun ei ole saanut kättänsä nostettua muutamaan viikkoon. Mä sanoin, ja nyt kokeillaan. No minä en usko tommosia. Mä sanoin, no ei tarvitsekaan uskoa, mutta nyt paita pois ja nyt otetaan. Ja sitten oli pakko myöntää, että joo, tämähän auttoi. Ja sitten mä lainasin viikoksi ja sai vaivansa kuntoon.